Mä haluan aluksi näyttää teille kaksi kuvaa. Tässä ensimmäisessä kuvassa Preeria Myyrä pariskunta hoivaa jälkikasvuaan. Tässä toisessa kuvassa mystikko Avilan Teresa tulee näyssään kerubin nuolen lävistämäksi. Ja tullessaan lävistetyksi Teresa kokee syvää ekstaasia, jota hän kutsuu Jumalan rakkaudeksi. Mikä näitä kuvia yhdistää? Molemmissa on kyse rakkaudesta. Ja tämä, ainakin mun mielestäni, on hyvin hämmentävää. Mä itse kiinnostuin alun perin rakkauden tutkimisesta ehkä noin 20 vuotta sitten, kun tutustuin puolisooni ja rakastuin. Ja silloin mietin paljon, että mitä elämällä pitäisi tehdä, mihin aikansa käyttää, mihin keskittyy. Ja kun asioita silloin ajattelin reiluna parikymppisenä, niin mulle syntyi voimakas olo, että kun mä oikein tarkasti mietin, niin kaikki elämän parhaat asiat tavalla tai toisella tuntui liittyvän rakkauteen. Ja sit mulla oli myös semmoinen olo, että mä en ymmärrä rakkautta kunnollisesti. Ja kun katsoin, mitä maailmassa tapahtuu, miten ihmiset käyttäytyy toisiaan kohtaan, miten me käyttäydytään tätä planeettaa kohtaan, niin tuli sellainen olo, että no ei me ihmislajinakaan tätä asiaa vielä niin kuin ihan prikulleen tai parhaalla mahdollisella tavalla ymmärretä. Ja kuitenkin kun tutkin filosofioita, viisausperinteitä, uskontoja, niin tuntuu, että kaikissa tämmöisissä perinteissä niin rakkaus ja sitä muistuttavat käsitteet näytteli tosi tärkeää roolia. Ja sit mä ajattelin, että okei, no jos tää on mulle itselleni mun henkilökohtaisessa elämässä tosi tärkeä asia, ehkä se kaikkein tärkein asia, tää vaikuttaa olevan kulttuurisesti myös erittäin merkityksellinen asia, ja me ei tajuta tästä niin kuin hirveän hyvin, että mistä tässä rakkaudessa on kysymys. Niin sitten mulle vähitellen syntyi semmoinen päätös, että okei, mä käytän sitten oman aikani täällä niin paljon kuin mahdollista rakkauden kriittisen ymmärryksen jalostamiseen ja kriittisen rakkauden ajattelun kehittämiseen. Ja tällä tavalla musta sitten vähitellen tuli rakkaustutkija. Eräs hämmentävä asia, joka liittyy näihin kuviin, mitä äsken näytin, on se kysymys, että minkä takia meillä on yksi ja sama sana, joka voi kuvata sekä tämmöistä myönteistä tunnesuhdetta seksuaaliseen kumppaniin, lapsiin, ystäviin, tuntemattomiin ihmisiin, tuonpuoleisiin olentoihin. Miksi se sama sana toimii näissä kaikissa konteksteissa? Ja se sama työ, jota suomen kielen sana rakkaus tekee, niin samalla tavalla me nähdään, vaikka kun ajatellaan englannin kieltä, sana love tekee vastaavan työn, saksan kieltä sana liebe tekee saman työn, kiinan kielessä ai, hebrean kielessä ahab tai sanskritissa esimerkiksi bhakti. Mistä tässä on kysymys? Riippuu vähän sitten keneltä kysyy, että miten sitä vastausta voidaan lähteä etsiä. Filosofit jaottelee rakkautta edellä kuvatun kaltaisesti erilaisiin käsitteen alalajeihin, mutta filosofit tyypillisesti eivät tee empiiristä tutkimusta. Sitten jos ajatellaan rakkauden tieteenhistoriaa, sen 100 vuoden aikana tehtyjä tutkimuksia, erityisesti psykologian ja neurotieteen alueilla, niin psykologit ja neurotieteilijät taas keskittyy lähinnä romanttiseen rakkauteen tai vanhempainrakkauteen, ja näitä ne sitten mittaa. Mutta semmoinen kokonaisvaltainen käsitteellinen ymmärrys yhdistettynä mittaamiseen, yhdistettynä empiirisen tieteen tekemiseen on toistaiseksi puuttunut inhimillisen tiedon tavoittelun virrasta.
Aalto-yliopistolla neurotieteen laitoksella meidän poikkitieteellisen tutkimusryhmän kanssa me haluttiin puuttua juuri tähän. Eli me haluttiin yhdistää filosofian käsitteellinen laaja-alaisuus ja kokeellisen neurotieteen menetelmät rakkauden paremmaksi ymmärtämiseksi. Ja nyt mä haluan kertoa teille 2 tekemästämme rakkaustutkimuksesta, jotka yhdistää filosofiaa ja neurotiedettä. Tässä ensimmäisessä tutkimuksessa me tutkittiin erilaisiin rakkauden lajeihin liittyviä kehokokemuksia. Me tehtiin tämmöisiä online-kokeita, joissa suomalaiset koehenkilöt sai muun muassa maalata tietokoneen hiirellä tyhjiin kehosiluetteihin, että missä kohtaa kehossa eri rakkauden lajit tuntuu. Tämän tutkimuksen tuloksena on kansainvälisestikin ensimmäinen kartoitus erilaisiin rakkauden lajeihin liittyvistä kehokokemuksista. Jos nyt vaikka pysähdytään hetkeksi, voitte kukin ajatella mielessänne, että missä kohtaa kehoa tuntuu intohimoinen rakkaus. Tuossa meidän tuloksia. Intohimoinen rakkaus löytyy sieltä vasemmalta yläkulmasta. Eli tuossa kuvassa on 27 erilaista rakkauden lajia järjestettynä kehokokemuksen voimakkuuden mukaan vasemmasta yläkulmasta alkaen. Tämän tutkimuksen keskeisiä tuloksia on erityisesti, että tällaiset, mitä me kutsutaan prototyyppisiksi rakkauden lajeiksi, tämmöiset prototyyppisimmät rakkauden lajit, eli sellaiset rakkauden lajit, jotka tyypillisesti kieliyhteisöissä katsotaan olevan lähinnä sitä käsitteen ydintä, eli just romantiikkaan ja vanhemmuuteen, erityisesti äidinrakkauteen liittyvät ja läheissuhteisiin liittyvät rakkauden lajit, niin tämmöiset koetaan voimakkaammin ja laajemmin ympäri kehoa. Ja sitten tämä kokemuksen voimakkuus heikkenee, kun siirrytään läheisemmistä suhteista etäisempiin suhteisiin. Ja sitten yleisesti ottaen rakkauden kokemuksen miellyttävyys ja kokemuksen voimakkuus korreloi vahvasti keskenään. Eli mitä enemmän joku rakkaus tuntuu mielessä, sitä enemmän se tuntuu kehossa ja sitä voimakkaampaa se on. Ja sitä miellyttävämpää se on. Eli tämän tutkimuksen keskeinen tulos on, että rakkauden lajit muodostaa tällaisen kokemuksen voimakkuusjatkumon. Ja tätä me sitten lähdettiin testaa vähän sit seuraavaksi toisesta näkökulmasta. Tässä toisessa tutkimuksessa me haluttiin selvittää, että kuinka eri rakkauden lajien kokemukset heijastuu ihmisen aivotoimintaan. Me hyödynnettiin toiminnallista magneettikuvausta ja selvitettiin 6 erityyppiseen rakkauden kohteeseen liittyvää aivotoimintaa. Me kysyttiin tämän kaltaisia kysymyksiä. Mitkä aivoalueet aktivoituvat rakkauden tunteiden aikana? Mitkä alueet on yhteisiä eri kohteisiin kohdistuville rakkauden tunteille ja miten alueet eroaa toisistaan kohteen tyypin perusteella? Tähän aivotutkimuskokeeseen osallistui 55 suomalaista koehenkilöä, 29 naista, 26 miestä, jotka kaikki oli vanhempia ja raportoivat olevansa rakastavassa parisuhteessa. Me käytettiin ärsykkeinä tämmöisiä lyhyitä tarinoita, joita nämä koehenkilöt kuunteli kuulokkeista magneettikuvantamislaitteessa samalla kun heidän aivotoimintaansa mitattiin. Ja nämä tarinat käsitteli rakkauden tunteita erilaisiin kohteisiin. Esimerkki vaikkapa romanttiseen rakkauteen liittyvästä tarinasta saattoi olla tällainen. Olet pyykkituvassa kumppanisi kanssa. Kumppanisi lastaa pyykkejä koneeseen ja kääntyy katsomaan sinua hymyillen. Yhtäkkiä muistat taas, kuinka ihana ihminen kumppanisi onkaan. Tunnet rakkautta häntä kohtaan.
Tuossa kuvassa näkyy 6 eri rakkauden lajiin liittyvää aivotoimintaa. Vasemmalta yläkulmasta alkaen romanttinen rakkaus, vanhempainrakkaus, rakkaus ystävään, rakkaus vieraaseen ihmiseen, rakkaus lemmikkiin ja rakkaus luontoon. Meidän tutkimus osoittaa, että rakkauden tunteen aikainen aivotoiminta riippuu rakkauden kohteesta. Kaikki ihmisten väliset rakkauden lajit aktivoi niin sanottuja sosiaalisen tiedostamisen alueita. Eli nämä on tällaisia aivoverkostoja, jotka liittyy esimerkiksi toisten ymmärtämiseen, toisten aikomusten tulkitsemiseen, arvioimiseen ja niin edelleen. Lisäksi kaikki rakkauden lajit aktivoi niin sanottuja palkintojärjestelmän alueita. Nämä on tämmöisiä evolutiivisesti vanhoja alueita syvällä aivojen sisällä, jotka liittyy esimerkiksi motivaatioon, mielihyvään, kiintymykseen. Ja nämä on sellaisia alueita, jotka me jaetaan vaikka preeriamyyrien kanssa. Ja me tiedetään itse asiassa aiemmista tutkimuksista, joita on tehty preeriamyyrillä, että kun preeriamyyret, jotka on tämmöisiä yksiavioisia pikkunisäkkäitä, niin kun ne bondaa kumppaninsa kanssa tai muodostaa kiintymyssuhteet jälkikasvunsa, niin ne alueet, jotka niiden aivoissa aktivoituu, on ihan samoja alueet kuin mitkä meillä aktivoituu silloin, kun me ihmiset tunnetaan romanttista rakkautta tai rakkautta omia lapsiamme kohtaan. Ja meidän tutkimus näyttää selvästi, että palkintojärjestelmän aktivaatio on sitä voimakkaampaa, mitä läheisemmästä suhteesta on kysymys. Jos te katsotte tuota yläriviä, niin siellä loimua leiskuu paljon enemmän kuin tuossa alarivissä. Sitten jos tuosta niin kuin nopeasti vertaatte vaikka tuota rakkaus vieraaseen ihmiseen verrattuna tuohon yläriviin, no ne alueet on aika samankaltaisia, mutta sitä loimua on paljon vähemmän. Sen sijaan sitten rakkaus lemmikkiin ja rakkaus luontoon, niin nämä ei aktivoi niinkään näitä sosiaalisen aivotoiminnan alueita, jotka liittyy nimenomaan ihmisten väliseen kanssakäymiseen. Sen sijaan ne aktivoi tiettyjä palkintojärjestelmäalueita ja lisäksi rakkaus luontoa aktivoi eräitä tällaisia visuaalisen järjestelmäalueita, jotka on yhdistetty esimerkiksi maisemien katseluun. Sitten me testattiin myös sitä, kun meillä oli sattumalta puolet koehenkilöistä oli lemmikkiomistajia ja puolet ei-lemmikkiomistajia. Me testattiin, että onko näiden ryhmien välillä mitään eroa. No ei ollut, paitsi yhdessä rakkauden lajissa, joka oli rakkaus lemmikkeihin. Eli tuossa nähdään aivoalueet, jotka aktivoituu voimakkaammin lemmikkiomistajilla kuin osallistujilla ilman lemmikkeihin kohdistuvassa rakkaudessa. Ja nämä alueet, mitä me tuossa nähdään, no ne on niitä sosiaalisen tiedostuksen alueita. Niitä, mitkä aktivoituu ihmisten välisessä rakkaudessa. Eli meidän tutkimus osoittaa, että lemmikkiomistajilta ja rakkaus lemmikkeihin, niin aivotoiminnan näkökulmasta se muistuttaa enemmän ihmisten välistä rakkautta kuin niillä, joilla ei ole lemmikkiä. No mitä merkitystä rakkauden tieteellisellä ymmärtämisellä sitten on? So what? Mitä väliä? Meidän tutkimus tarjoaa uuden näkökulman siihen, minkä takia me tunnetaan vahvempaa kiintymystä läheisiä ihmisiä kohtaan verrattuna tuntemattomiin. Vaikka nämä kiintymyksen taustalla olevat aivomekanismit on samankaltaisia kaikissa ihmissuhteissa. Meidän tulokset auttaa selittää, minkä takia uskonnolliset ja filosofiset perinteet, niin kuin vaikka kristinusko tai buddhalaisuus, viittaa hyvän tahtoisuuteen muita kohtaan, vaikka lähimmäisen rakkautena tai rakastavana ystävällisyytenä, vaikka nämä onkin heikommin tunnettuja tunteita kuin rakkaus läheisemmissä ihmissuhteissa. Meidän tulokset vahvistaa sitä tieteellisessä yhteisössä kasvavaa konsensusta, että inhimillisen rakkauden monimutkaisuus syntyy ja rakentuu perustavanlaatuisten biologisten kiintymysjärjestelmien varaan, jotka me jaetaan muiden nisäkkäiden kanssa. Ja mulle henkilökohtaisesti tässä on joku todella syvä oivallus.
Kun mä ymmärrän, että inhimilliseen rakkauteen liittyvä aivotoiminta on samankaltaista kuin preeriamyyrillä, niin tämä vahvistaa myötätuntoa ja yhteyden tunnetta muuhun luontoon ja planetaariseen olentojen kokonaisuuteen. Mä uskon, että ymmärtämällä rakkautta paremmin me voidaan edistää myötätuntoisemman ja hyväntahtoisemman inhimillisen kulttuurin kehittymistä. Eli rakkauden ymmärtäminen edesauttaa rakkauden ilmenemistä. Ja näin ollen mä ajattelen, että itseen ja toisiin kohdistuvan myötätuntoisen rakkauden jalostaminen olisi maapallon olentojen pitkän tähtäimen hyvinvoinnin näkökulmasta erittäin hedelmällistä. Kiitos.